Tämä on Pete. Pete on 28 vuotta eikä sillä ole työtä. Pete asuu Kela-asunnossa äidin kanssa. Pete on laiska sosiofobi. Mitä sä sanoit? Itse asiassa olen apaattinen hikikomori, jolla on alemmuuskompleksi ja virtuaalitodellisuuden pakkomielle. Yrität sä loukata mua? Pete pelaa pelejä ja katsoo Netflixiä 24/7. Pete ei ole koskaan ajatellut ympäristöongelmia ja pitää ilmaston lämpenemistä tiedemiehien keinona manipuloida maailma. Pete ei ole koskaan ajatellut, että hänen toimeet ovat vastuuttomia ja saastuttavat ympäristöä. Pete ei ole koskaan lajitellut roskia. Mitä varten noi kaksi muuta on? Onhan mulla sekä jäte. Pete ei edes aina jaksa heittää mitään roskiin. No, kun ei ollut roskista lähellä. Ja mä en oo mikään siivoja. Pete roskaa myös metsässä. Pete heittää muovikassin mereen. No miten se nyt haittaa luontoa, se on vain yksi muovikassi, jätä mut rauhaan. Nam. Pete ajaa autolla metsässä. No tää oli nopein reitti. Pete. Ymmärrätkö, miten asiattomasti sä käyttäydyt? Mitä sä tarkoitat? Et ajattele, miten tärkeät metsät ovat. Onko se niin vaikeaa olla roskaamatta? Jos jokainen roskaa metsässä. Olet aina etsimässä syyllisiä, miksi heti mä? Kato mitä olet tehnyt. Tämä sorsa kuoli sun syystä. Heitit muovikassin mereen, ja se söi sen. Voi ei, mitä olen tehnyt. Lupaan, etten roskaa koskaan elämässäni.